missään sellaisia muijamassa, että se on vitsi. Ai omalle muijalle. Älä. En mä niin voi tehdä, mä haluan päälle. Mä haluan tehdä. Mä haluan tehdä. Mä haluan tehdä. Meillä on... Koska meillä on seuraava naista on yhdessä? Kolme mannia täällä kohdalla. Mitä hetkellä? Kolme karja. Mikä? Ne karit oli 80. Tommi! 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 Mikä se on tuo numero? Taas 70 jotain. No niin. Ei tässä mitään. Onko tää seuraava? Katso hyvin olla tuota. Huija Santalahdella on yksi ero. Kristian on aina toinen. Niin toinen on se, että toinen on hyvän näköinen ja ruskettunut. Ja siinä on hiukan. Siinä on itse monta eroa. Se tentää Grace. Oi nyt Santua siellä vähän. Ei se kyllä niin ole. On sitten karittala paremmin. 113 on 100. En ole liakaan rumaksi. Hyvä Max! Oot säkin haasteet. Max! Se on 13 minuuttia ennen valkoa. Kristian. Okei. Ville Pento. Ville Pento. Ville Pento. Ville Pento. Ville Pento. Ville Pento. Ville На него! Аккуратно шею! Дали баллы, ведешь два! Hyvä Pyry! Kalena vytäsi! Дима, левую руку под голову! Левую руку под голову, да! И плечом прижми челюсть! Освободи правое колено! Колено под жопу! Jalat
Минута осталась, два балла ведешь. Проходи, гард. Дима, не сиди, делай вид, что проходишь. Пассивности дадут. Tää suuntaan, tää suuntaan.